Nippe, kausi käyntiin eilen Tutoa vastaan. Niukka tappio. Millainen matsi oli? No aika tasainen oli, että mun mielestä molemmat joukkueet pelasivat tosi hyvää kiekkoa kyllä. Ja olihan meillä paikkoja siinä, mutta ei taas saatu sisään sitten. Että siihen se vähän kulminoitu. Kyllä, kyllä. No, sä itse sait sisään kauden ensimmäinen KK-maali. Onnea siitä. Millainen maali oli? No ei mitään. Siinä Dineni voitti hyvin kaksinkamppailun alivoimalla siinä sinisen päällä. Ja syötti sitten läpittä ja yritin harhauttaa nostaa kattoa, mutta se vähän lipesi siitä lavan päältä ja meni tolpan kautta sitten. Ja vielä osui molarin patiaan tai pohkeeseen ja meni siitä sitten sisään. Että hyvä näin. Kerrankin näin päin. Miltä sitten toi Dinenin ketjussa pelaaminen on tuntunut? No eilen meni kyllä tosi hyvin. Että ja nyt on pikkuhiljaa koko ajan, mitä enemmän ollaan saatu reenejä alle, niin kuin koko ajan parantunut. Ja kyllä mä tykkään. Äijä on koko ajan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Että tekee just silleen, miten ollaan sovittu. Että ei siellä paljon katsella. Että kyllä tykkää pelata. On hyvä kaveri. No huomenna sitten kausi käyntiin myös kotona Jukureita vastaan. Hegemonia ottelu perjantai-iltaan. Millaisia ajatuksia se herättää? No siis tosi hyviä. Että ei voisi parempaa perjantai-illan peliä. Vielä kauden avaus ja niin edespäin. Niin hieno kyllä lähteä pelaamaan. Toivottavasti saadaan hyvä peli ja paljon porukkaa katsomaan.